Miks vaan? Okei, tuolla näkyy ulkoilma. Tai en mä tiedä mikä tuolla näkyy. Hetkinen, oliks tossa jotain? Hei. Siellä mitään ulkoilma näy, kun vaan hitto joku keittiö. Mitä menee porukka? Mun nimi on Teino ja tervetuloa taas jälleen Outlastin pariin. Ja meistä tulee jo kästi, mutta siis oikeesti Outlastin pariin. Ja jatketaan jaksolla numero 4. Viimeksi päästiin tästä hissistä yläkertaan, niin kuin näköisesti päästään nytkin, koska mä tämän pelin ikään kuin keskeytin tähän kohtaan. Niin sieltä, kuin juurikin tästä. Eli mulla ei ole mitään hajua, mihin meidän pitää mennä, mitä meidän pitää tehdä jatkossa, mutta mä epäilen, että se tulee selväksi tässä. Ja ensi viikon videoiden tulosta sen verran, että ihan pakosta ei 3 jaksoa tuu ensi viikolla, että mulla on niin paljon tekemistä, mun pitää saada tuolla mun uusi tietokonenurkkaus tehtyä, ja mun pitää siihen vähän hitsailla kaikkia näytön seinäkannattimia ynnä muita, että siinä saattaa mennä hetken aikaa. Mutta kahvi on kuitenkin hyvä. Okei, jätkä sit on mut rullatuoliin. Minkähän... Näyttää vähän siltä, että aika decent feelingi. Minkään mua oikein tässä roudataan. Saan mä nyt sieltä ympärilleni kattoo. No ihan on hienon näköistä, joo. Kiva rakennus, kyllä. No, I love the mountain air up here. Ei tosta pääsis pihalle. Exit kyltti noin likellä. Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. I'm in no hurry. Mitäs? No, those are the grindstone, I like that. No joo, mitä vittuilua tuo oli? Jätkä sit on mut tähän tuoliin ja huumaa mut jollakin ja vetää turpaa ja kaikkea ynnä muuta mukavaa. Ja sen jälkeen tulee tuohon ovelle vittuilemaan, että hei, kyllä sä voit mennä siitä, me vaan. Uusi pää. Just kun me päästiin pakenemaan sitä vankilasta, niin nyt tää äijä vie merttäisikin 100 kerrosta ylöspäin johonkin hullujen huoneosastolle. Tosi naissia. Mitä tällä tapahtuu? You're putting that tongue to any use anyway. Ei kiva. Trizzy told I was just tired of looking around stairs. Siis tää on oikeesti järkyttävä tässä pelissä tää veren määrä, kuinka paljon tää verta voi olla yhdessä pelissä. Thanks so much for coming by. We'll begin siis se on jotenkin ihan mieletöntä. No niin, valo päälle. Hei, älä vie mun handicamia. Ihan hyvä perse tällä. I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know. I hope you haven't been letting him. Meinaatko ruveta tekemään mulle jotain kokeita? Ei. Ainakin sillä on kaiken näköisiä työkaluja tuossa pöydällä, mikä ei ole pakosta ihan hyvä juttu. Ei. Rauhoitu äijä, rauhoitu. Aina vaan niinku työkalu pahenee. Nyt on jo tommonen järkyttävän kokoinen lihaleikkuri. Mä onks toi luusaha, mikä toi on? Murder is the simplest form, but what happens when all money is gone? When money becomes a matter of faith. And that's what I'm here. No onneksi kuitenkaan ei tekomunalla uhkaile. Se olisi vittumainen tilanne. You paying attention? Don't pass that on me. Ai, sormekko lähtee. Ouch! Oikeesti sika leikkas sormet multa. We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself. Eikä yhtään mitään muuta työkalua löytänyt kuin tommoset jumalauta kokoiset sakset. Siis, mutta miksi sormet piti leikata? Oikeesti, miksi piti leikata? Anne.
Ei kun tällä tatilla. Oh, nice. No ne oli tosi nimettömät, ettei niillä nyt sillä lailla oo niin hirveesti virkaa. Hei, ota jätkä! Kivan näköistä oksennusta. Ei näytä edes oksennukselta yhtä. Älä nyt sä kameraa enää, helvetti, ota joukkohos. Okei, sitten päästään lopuksikin vähän liikkumaan vapaasti. Morjesta! Mikä? Oikeesti toi äijä on ihan sairas toi joku. En tiedä mikä toi äijä se on. Ei, siis toi äijä mikä tossa makaa, niin se on kyllä sairas kans, mutta tosiaan se... Se joka mun sormekki siinä pätki yhtäkkiä. Niin, se on kyllä oikeesti päästä sen pimeen. He's coming now! Dragon! Dragon! Kaverit on munakki viety. Okei, siis mitä? Pitääks mun... Nyt äkkiä yläkeä sä paetat tosta ovesta! Vittu, älä nyt tarraudu siihen sänkyyn kiinni! Huhhuh! Kumpi suunta? Aa, tänne! Vihaan näitä juoksemisia edelleenkin. No. This elevator needs a card. Ihme! Mutta löytyypä sentä se edes tämmönen kuilu. Kuilu. Mikähän tää nyt on? Ilmastointi, joku hässäkkä. Mihin suuntaan? Mennään tänne, täällä on pimeämpää. Okei, mutta ei tätä päässyt mihinkään. Harmi. Elikkä mennäänpä sitten tänne. Okei, mikäs tää on? Siinä on kans joku äijä ikään kuin räjähtänyt sängylle. Siis oikeesti, miksi se... Se äijä on mun peräs! Se on aina vain mun peräs! Jumalaute! Ohoho! Nyt tuli taas vittu kiirus, eikä mitään tietoa mihin suuntaan. Tää musiikki oikeastaan tappaa mut. Mä kierrän tän saman kämpän uudestaan sen, että mä pääsen lähteä vasemmalle sieltä huoneen päästä. Joo, se tulee tuot. Se saa meidät ihan taatusti. No mihin sä nyt tätä lykkäät? Ei! Ai saakeli. Ei, se on se mulkku! Voi perse! Ei oikeesti, ei näin aamusta. Kello on kuitenkin 11 jo. Ei näin aamusta tämmösiä. Jos mä nyt vaan yritän sitten mennä tuota suoraan ja... Ei se on heti tos, voi perkele! Lyhkään nyt sitä! Eihän... No eihän tästä näin pääse! Siis mun tässä on jotenkin tää äijä ilmeisesti nyt harhautettua. Mun täytyy nyt ilmeisesti odotella jossain kytiksellä hetken aikaa, että se menee johonkin, että mä pääsen sen ohi. Okei, okay, se tuli tuolta. Mennään tähän nurkantaa. Okei, okay, mihin se on? Hei! Se oli heti tos! Mitä helvettiä se jäi tohon? Voi perkeleen mulukkuu! Oho, mun tekee ihan häijyä jo. Nyt on vaan pakko lykätä tää
nopeesti. Lykkää. Minkä se äijä nyt jäi? Joo, nyt se vissiin löyti mut äänistä päätellen. Mihinkä tonne? Mennään tänne. No nyt helvetti näitte! Idiootti! Se näki mut! Mä en tiedä mistä mun tää mennä. Tuolta jostain. Okei, okay, tuolta. Meillä mennään nyt, äijä! Hitto, kun tää on liian hermostuttava peli, oikeesti. Se tästä pelistä tekeekin niinku kauhean jännän, että kun tässä ei ole periaatteessa minkäänmoisia aseita, eikä noille pysty noille vihollisille tekemään mitään, niin se tekee tästä pelistä niinku huomattavasti jännemmän. Täällä on ihan varmasti jotain. Okei, dokumentteja. Niin tosiaan se tekee tästä pelistä 100 kertaa jännemmän, koska tässä ei pysty todellakaan niinku pistämään millään lailla vastaan noille vihollisille. Tai en mä tiedä, onko noin edes, no kai nyt jotain vihollisia, kun ne haluaa aina mut hengiltä. Mutta kun... joo. Kun niille ei tosiaankaan ei voi mitään. Niin se tekee tästä 100 kertaa jännemmän kuin se, että mulla olisi joku pisla, millä mä voisin niitä pätkiä sitten menemään, niin... Kirkko. En mä halua pakosta tällaisessa pelissä kirkkoon mennä. En tiedä just, että siellä on joku... Siellä on joku helvetin pakkanaalit meneillänsä. Hei, tuolla on... Elevator key. Niin, ja sitten, tiedättekö, sitten lähdettiin. Ja mennään helvetin kyytiin ja sinne, mistä jostakin tultiinkin. Siis oikeesti, mistäs... mistä hitosta me tultiin tänne? Meidän pitäisi nyt oikeastikin löytää sitten reitti. Siis mua hirvittää nyt niin lujaa. Mä en halua oikeasti mennä tuonne oven toiselle puolelle, koska mä tiedän, että siellä vittu tapahtuu jotain. Täällä on ihan varmasti joku mulukero kytiksellä. Pahan nyt se kamera helvetti. Okei. Okay. Mene sieltä jonnekin. Minä me nyt ollaan? Ollaanko me oltu täällä? Mä en todellakaan oo enää varma mistään. Minä hitos se hissi on. Okei, me ollaan siis tässä. Tää oli se ihan alaku, missä me ollaan nyt, niin mä toivon, että se hissi on tässä jossain. Ei ku, muistaaks mä väärin nyt? Mä oon taidon muistaa nyt väärin. Mene nyt siitä jo. Ei, kyllä se oli tää. Hei, tuolla on hissin kuva, joo. Oho. No niin, avaa nyt. Haasta tää vieläkin siis lykätä. Okei, täällä on hissi. Kiitos. No niinpä tietysti. Mene nyt. Yes.
Okei. Olipas heikkotehonen hissi, voi perse. No mitä mä nyt tälle teen? Okei. Hetkinen. Okei, tuolla on siis toi luukku. Päästään sieltä meiksi. Joo, mitäs sitten? Mihin suuntaan sitten? Tuolla on vissiin avoin ovi. Mutta onneksi me päästiin nyt tosta sairaasta jätkästä eroon, mikä veti meitä sormekki irti. Mä en oikeesti digannu siitä. Toi kaveri ei ollut mukava. Okei, tuolta pääsee johonkin. Täällä on vaan kaikki puhelimet sitten kyllä nostettu pöydälle. Okei, me ollaan nyt siellä kirkossa. Pitäisikö täällä nyt sitten rukoilla, että päästäisiin niinku ikään kuin helvettiin täältä. Ja find Father Martin outside. Okei. Täällä jonkun hemmon osat ikään kuin palaa lavuaarissa. No, on sekin tietysti ihan jees. Voi helvetti, koitan osata käyttää sitä ovia. Okei, mistä me mahdetaan löytää tämmönen kaveri sitten, mikä se oli, joku Martini. Jonkin sortin Martin pitää löytää pihalta. Nyt musta tuntuu, että täällä rupeaa olemaan liikaa ovia. Mutta ilmeisesti päästiin johonkin eteenpäin. Okei, täällä on mesta palaa. Okay. Took so much from us. Used us. No. Things, because nobody cares about a few forgotten lunatics. Okei, mennäänpäs tästä nyt sitten tänne. Sitten tuolta. Meidän pitäisi joku sprinklerisysteemi nyt löytää sitten, että millä me saadaan sammutettua toi palo. Mä en ymmärrä vain minkä vitun takia mun pitää tää rakennus hei pelastaa oikeesti. Se on niinku asia, mitä mä en nyt oikeastikaan tajua. Miksi se on minä? Minä, jonka sormekki jo lähti ja mä oon juossut täällä kaikkia helvetin hulluja karkuun, niin mun pitää vielä pelastaakin tää vitun rakennus. Sprinkler room, jees! Oikeesti. Olispa se ollutkin, jos ton ois saanut niinku sillä lailla helposti. No voi nyt helvetin tähäre. Mä menen ainakin tonne kaappiin nyt hetkeksi. Mun tykkus on nyt saada mun oma syke tasautumaan. Ei kai. Mutta meidän pitäisi ihan oikeestikin löytää nyt 200 hiton sprinkleriä. Mulla on ainakaan mitään hajua mistä. Ei kun siis sprinkleriä tosiaankin, kun tuota venttiiliä. Jätkä luuli, että se... Oh shit. Tää on yksi sprinklervalve. Kiitos. Sitten vielä toinen jostain. Mä en ymmärrä, miksi nämä jätkät, nämä heput sammuttaa nämä kaikki venttiilikin ja... Kaiken pistää kiinni ja varmasti se lihapää, ei, se ei seiso tuossa nyt. Okei, mutta mistä me löytään toinen?
Miinus on. Mennään kaappiin. Toivottavasti se ei nähnyt. Jes, se ei löytänyt. Se ei nähnyt. Tut. Mulla on vähintään samanlainen syke kuin mikä kuuluu tässä justiinkin nyt taustalla tässä pelissä. Siis ihan järkyttävä. Ei vitun kusipää! Woohoo! Hei, äijä juokse nyt! Mitä velvettiä sä jäät siihen? Mene! Toi vitun kettinkien kilina tossa taustalla on saatanan ärsyttävää! Se kamera vittu pois! Ei, eihän tälle nyt mitään helvetti voi! Ota se venttiili avaa! Oh, god damn! Mun täytyy oikeesti sanoa, että nyt tää peli on niin perseestä. Sitä on niin perseestä oikeesti. Okei, mutta mennään nyt. Ei. Siis ei. Ei helvetti. Mutta mun on pakko mennä tonne. Mun on jotenkin pakko ohittaa toi heppu niin, että se ei mua näe. Mutta mitä vittu, kun se tulee suoraan päin? Mehen nyt jumaliste johonkin siitä. Mihin se meni? Mä tiedän, että tästä ei seuraa mitään hyvää, kun nyt meidän ryöminkin täällä. Tos on yksi. Tuolla on yksi venttiili. Okei. Sinne me. Sitten meidän pitää jostain löytää se toinen. Mä vähän veikkaan, että on varmaan ihan parempi mennä tänne hetkeksi säilöhön. Jos se sattuu tulla tänne. Mä en todellakaan. Jumalauta. Nyt jos se näkee, mutta mä en voi mitään. Ei onneksi jännitä yhtään. Tää on ihan normaalia. Okei, se ei nähnyt meitä, mutta mitenkä hitos me pystytään nyt lähteen täältä niin, että nyt se ei näe meitä. Mulla ei mitään hajuakaan, minä hiton suunnallakaan se on. Se on tuolla. Nyt vaan yritetään ryömiä täältä. Mennä sen ohi jollain ihmeen vittukonstilla. Meidän pitäisi päästä niinku tosta tonne toiselle puolelle ja sitten vasemmalle mun mielestä. Onneksi meikäläinen ei ole yhtään niin kuin sellainen paskajäykkänä nyt tässä. Se olisi... Nyt. Nyt on meidän chanssit. Kun se jää tähän. Mä en muistanut oikeastaan, että se jää tähän näin, että se ei pääsekään meidän ohi tosta. Luojan kiitos.
Okei, ja nyt me saadaan sprinklerit päälle. Joka on muuten tosi nice systeemi. Tai mun mielestä ei siinä ole mitään järkeä. Miksi hitos mä joudun tätä mestaa oikeesti suojelemaan? Okei, ei näy lihapäätä, ei näy lihapäätä. Mut sitten nyt meidän pitäisi pystyä sitten juokseen. No niin! Mistä suunnasta se tulee? Okei, paan nyt se. Luojan kiitos, savingia tuli. Woohoo! Nyt vähän odotellaan. Koska ne kettingin kilinä kuuluu, mä haluan oikeesti eroa sitä kettingin kilinästä. Se on niin ärsyttävä ääni, herra jumala. Joo, tää on ainut kaappi, mikä täällä on. Älä kato tänne, please. Kiitos. Koska sun ei tarvitse katsoa näin pukukaappeihin, koska sä et ymmärrä vaatteista vittu mitään. Jei! Perkeles, kun se oli lähellä! Woohoo! Mihin suuntaan? Ei, nyt mä en voi mitään oikeesti. Tämät on ajan kanssa yrittää ahanehtia, niin sitä käy justiin noin. Ei malta niinku odottaa, että se olisi niinku varmasti veke siitä vaan niinku. Mutta nyt se ei oo täällä. Sen mäkin tiedän. Kestääks mun kamera vettä? Kestää. Tää on jonkin sortin kova action kamera. Okei, mutta sitten siinä on semmonen juttu, että nyt meidän pitäisi löytää se Martini sitten sieltä jostain pihalta. Elikkä tää oli nyt se sali, mikä oli äsken tulessa. Eiks vaan? Okei, tuolla näkyy ulkoilma. Tai en mä tiedä mikä tuolla näkyy. Hetkinen, oliks tos jotain? Ei. Siellä mitään ulkoilma näy, kun vaan hitto joku keittiö. Voi perse! Oikeesti! Olipa kivaa, olipa hiton kivaa! Bomber! Okei, tuolla on exit. Look for... Täällä pihallakaan ei näytä yhtään kivalle, ei tippaakaan kivalle. Mitä tuolla on taskulamppumiehiä? No mihin täällä on... Mistä täällä löytyy jotain reittejä? This door needs a key, ihme! Hei, tuolla on joku tommonen pieni mökki. Okei, täältä löytyy avain. Jotenkin tää pihakin on niin ahdistava. Mä oikeesti toivon, että täällä pihalla olisi hieman rennompi meininki, mutta ei minä nimessä, ei siellä kannata mitään rentoutua. Mikä vitun ovi tuossa? Mitä ideaa tos on olla ovi? Mitäs täällä on? Voi vittu, mikä toi oli? Se on ainut vaihtoehto. Oikeesti, nytkö tässä rupee olemaan kummituksia? Mitä nämä äänet on? Okei, mene tikapuut ylös, mene johonkin katolle. Hyi helvetti. Miten voi ihminen oikeesti pelästyä noin lujaa? Okei, tästä ei varmaan kannata nyt sitten pudota alas. Juppu!
Okei, ja akku rupee sitten kamerasta loppuun niinku nyt. Mitäs sitten? Aa, tonne. Wuhuu! Wuhuu! Pitääks meidän vaihtaa kamera? Vaihdetaan handycamin kamera. Ei kamera tosiaan, kun batteri. Jos me nyt vaan löydettäis se hiton Martin Luther King jostain, niin olis 100 kertaa parempi. Mites tos on jotain kiviä pitkällä? Ei. Okei. Mä epäilen tänne. Joo, have to get out. Mä tiedän sen. Mä niin haluan pois täältä, tietsä. Ääni. Mikä ikinä liekin. Mä haluan niin pois täältä myöskin. Okei, okay, mikäs tää on? Hei kaveri! Okei, okay, sitten täällä on joku portaat ylös. Okei, okay. No ei mulla sulla mitään asiaa olisi ollutkaan. Paitsi jotta... Siis oikeesti runkkaaks tää kaveri tässä? No, kaikkea sitä näkee. Pääskö täältä jostain nyt sitten niinku... Prison block. Ei, mä en halua enää vankilaan. Okei, kuka sä oot? Ei ainakaan elävien kirjoissa oleva kaveri. Saving. No niin, tosi kiva. Taas rupee olemaan batterit loppu. Ja taas kuuluu tuo iljettävä ketjujen kilinä. Voi vittu, Vitales! Mihin suuntaan? Hei, hetkinen. Mä oon nyt jossain, mihinkä se ei pääse, niin... Okei, siis se ei nähnyt mua. Mikä idiootti, hei, oikeesti. Mä hyppäsin ohi tosta ja se ei nähnyt mua. Ei kyllä, täytyy sanoa, että... Ei haittaa hitto tippaakaan. Okei, vasen vai oikee? Mennään eka tänne oikeelle. Täytyy sanoa, että äijä on erittäin ketterä. Ketterä kaveri tota niin... Kiipeilemään täällä, tai siis menemään näillä reunoilla. Mut kuinka pitkälle tää menee? Siinä oli joku ripotellut pelikorttinsa. Ei hitto, mihin hittoon tässä pitää mennä? Ei. Miinä se on se Martinos? Martinos! Where are you, Marty? Nonne, morjesta! Inside the female ward. Hey, man. Okei, siis, ja tietenkään, siis mistään pääovista ei pääse ikinä sisälle. Ei ikinä, se olisi niinku suorastaan järkyttävä mahdottomuus päästä jostain hiton ovista joskus sisälle.
Okei, naisten osastolle siis. Mutta nyt tää jakso loppuu tähän. Kiitos, että katsoit videon. Ja mä lähden viikonlopun viettoon tai jotain sinne päin. En mä tiedä, mitä mä teen. Mutta jatketaan tästä naisten vankilaosastosta tai naisten osastosta. Niin, seuraavan jakson parissa. Ja tää jakso oli kerrassaan ihan hirvittävä pelata. Mä en todellakaan tykännyt tästä. Mutta siltikin koukussa ollaan edelleen, eli jatketaan seuraavassa jaksossa sitten tätä samaa peliä. Tenho kiittää ja kuittaa ja hyvät viikonloput kaikille. Morjestaan!